Nyt mä haluaisin antaa estradin hetkeksi meidän pelaajille. Haluaisiko Otto aloittaa? No mikä juttui? Terve, mä oon Otto. Mä en oo koskaan pelannut tämmöisiä pöytäroolipelejä. Tässä Santeri on tutustuttanut mut pöytäroolipelaamisen jonkun verran, mutta ihan hirveästi mä en oo pelannut. Esimerkiksi 20-sivuinen noppa vähän pelottaa mua, mutta 6-sivuinen noppa on semmonen, että sitä on tullut joskus viskottua. Mutta joo, mä oon Baldur's Gatea joskus pelannut ja on pelannut silleen muita roolipelejä ja niin edespäin, mutta mielikuvitusta, ajatuksen voimaa mä en ole ehkä hyödyntänyt niin paljon kuin se olisi mahdollista. Että mä odotan innolla ihan sitä, että mä pääsen mielikuvittelemaan. Kiitos Otto. Haluaisiko Siiri puhua seuraavaksi? Moi, minä olen Siiri. Minä olen alkanut kuluttamaan roolipelejä vuodesta 2021, kun Ruton aikana ei ollut kauheasti mitään muuta tehtävää ja sitten Kämppissä antoi tunnukset paikkaan, josta niitä pystyi näkemään, niin sitten sitä kautta on tullut tutustuttua tähän ja just vähän alkanut suuremminkin kuluttamaan tätä. Santeri on minun ensimmäinen PJ myöskin ja suurimman osan meistä ensimmäinen PJ. Ja en malta odottaa myöskään, että tämä nyt tapahtuu. Kiitos Siiri. Milla, ota lava. Milla, tässä mainittiinkin jo, että Ruton aikoihin itsekin olen alkanut pelaamaan tälle aktiivisemmin pöytäroolipelejä. Se tuli enemmän sitä kautta, että mä oon nuorempana tykännyt hirveästi kyllä niin kuin uppoutua erilaisiin hahmoihin ja käydä niiden mielenmaisemia läpi, tuoda niitä esiin kirjoituksen muodossa, mutta sitten ei ole päässyt tällaiseen niin kuin pöytäroolipelimaailmaan kokeilemaan sitä. Ja sitten kaverit esitteli vaihtoehdon tällaiseenkin, ja tässä sitä ollaan nykyään 3-4 kertaa viikossa erilaisten pöytäroolipelien muodossa. Ja joo, tää harrastus ei lähde kauhean nopeasti. Jos tähän lähtee, niin ei kuule, tästä ei pääse eroon. Kiitos. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, Juho. Se on mä. Heippa, mä oon Juho. Santeri oli myös mun ensimmäinen pelinjohtaja, nyt kun mä rupean miettimään. Se ei ollut kehu. Se oli vaan kuvaileva huomio. Nyt on ihanaa, kun on oikein niin painettua sanastoa suomen kielellä. Mä olen tyhmä päässäni, enkä sanaston ymmärtämättömyys on vähän estänyt mua pelaamasta roolipelejä aikaisemmin. Ja isompia systeemeitä en ole hirveästi myöskään päätynyt pelailemaan. Muutama keveämpää on kokeiltu silloin tällaisia one-shotteja nopeita, mutta niissä semmoista tavallaan isompaa sukellusta roolipelaamisen maailmaa ei ehkä syntyä. Luonut suuret vaikka silleen hahmoon sen syvemmin. On tehnyt semmoisia yksittäisiä hahmoja, jotka on sitten tapettu tai kuolleet. Mutta nyt mä yritän pitää hahmoni hengissä, vaikka sitten montako pelikertaa meillä olikaan jäljellä. Niin katsotaan, miten tästä nyt miehen käy. Kiitos. Mutta kuka se sinä oikein olet? No minähän olen Santeri ja minä olen teidän pelinjohtajanne. Olen harrastanut pöytäroolipelejä tasaisen, epätasaisen, mielipuolisesti vuodesta 2017, jolloin mun koulukaveri itse asiassa veti ensimmäistä kampanjaa, missä mä olen päässyt pelaamaan. No, tämä harrastus saattaa ottaa ihmisen haltuunsa aika monella eri tavalla. On niitä meistä, jotka tuntee hyvin voimakkaita tunteita hahmoistaan ja solahtaa heidän nahkaan ja kirjoittaa heistä omaa fanifiktiota ja vaan tekee vaikkapa konseptisoittolistoja niistä hahmoista. Sitten on meitä, jotka on vielä crazympiä, jotka lähtee miettimään aika monta hahmoa samaan aikaan ja sitten ne hahmot vois sijoittua johonkin maailmaan. Ja sitten sä voisit ehkä tehdä esim. Semmoisen kartan siitä maailmasta ja miettiä sen maailman maatalouden historiaa ja eri kieliä ja ehkä rahajärjestelmiä ja tällaista. Ja sitten sä saatat päätyä siihen tilanteeseen, että joku kuvaa kameralla, kun sä puhut tästä aivan ylpeänä. Minä olen tässä. Ilo, että tekin.